mikä sinusta tulee isona. Mikä on sun paikka tässä maailmassa? Mikä sinusta tulee isona? Tässä vain toivoja, jossa saat valitua. Vielä jonain päivänä minäkin olen aikuinen. Vielä jonain päivänä niin tai sitten en. Mikä on elämän tarkoitus? Rantekolaisen kulto. Mikä on elämän tarkoitus? Lopetaa kyselyn ja valitus. Vielä jonain päivänä minäkin olen aikuinen. Vielä jonain päivänä niin tai sitten en. Niin tai sitten en. Musta tulee vaikka mitä muuttaisin tää. Vielä jonain päivänä minäkin olen aikuinen. Vielä jonain päivänä niin tai sitten en. Vielä jonain päivänä minäkin olen aikuinen.